No niin, nyt ollaan Jerusalemin lähellä Juudean kukkuloilla Jadasmoonan Mosavin raamatullisessa puutarhassa. Jadasmoonaan on se paikka, missä raamatunkääntäjän kodin hirsitalo sijaitsee, eli paikka, missä raamatunkääntäjän opiskelijat asuvat täällä oloaikansa. Täällä raamatullisessa puutarhassa ollaan tutustumassa siihen, mitä raamatun luonto voi opettaa meille ja auttaa meitä ymmärtämään raamattua paremmin ja paremmin sitä, mitä sillä hetkellä, kun Jumala on sanansa sanonut, tahtoo meidän ymmärtämään sen kautta. Ja tällä hetkellä meidän vieressä, nyt kun on helmikuu, on skedia, eli mantelipuu. Raamattu puhuu paljon mantelipuusta ja käyttää sitä vertauksina eri asioissa, ja mantelipuu on erikoinen puu. Nyt on aivan helmikuun loppu tai helmikuu vielä, ja tämä on jo täydessä kukaassa, osa kukista jo varissut. Tässä on jo vähän lehtiäkin, mutta vielä muutama viikko sitten niin oli pelkkiä kukkia, paljaat oksat ja pelkkiä kukkia. Ja se on erikoinen näky täällä Juudean vuorella, koska kaikissa muissa puissa ei ole yhtään mitään vielä. Mantelipuussa on jo kukaat kaikkein ensimmäisenä kaikista puista. Mantelipuu on hebreaksi skedia, ja se yksi vertaus ja kuuluisa paikka tai tuttu paikka, mikä on mantelipuusta, tai puhutaan mantelipuusta, on Jeremian kirjan 1. luvussa. Siinä Jumala kysyy Jeremialta, että mitä sinä näet? Jeremia vastaa, minä näen mantelipuun oksan. Ja Jumala jatkaa, että ihan hyvin näet, sillä minä valvon sanani toteuttaakseni sen. Se ei meille suomenkielisille raamatun lukijoille vielä selviä, millainen ikään kuin sanaleikki siinä on. Mantelipuun oksa on shaked, ja se jakeen lopussa oleva sana shoked tarkoittaa valvomista, siitä, että Jumala huolehtii ja pitää varmasti huolen siitä, että hänen sanansa toteutuu. Ani shoked altvarei leasto, se sanotaan hebreaksi. Myös se tarkoittaa sitä, että kun mantelipuu antaa ensimmäisenä puista, siihen tulee kukaat, niin se kumminkin vasta viimeisenä tuottaa hedelmää. Eli liittyen siihen samaan asiaan, että Jumala kyllä pitää sanastaan huolen ja täyttää lupauksensa, vaikka me joskus sitä saatetaan epäillä tai murehtia, mutta lopulta kuitenkin Jumala pitää huolen siitä. Jumalalla on aikaa ja kärsivällisyyttä, ja hän opettaa, että meillekin saa sitä olla. Ja monia tällaisia asioita me ymmärretään ja opitaan vasta, kun me tullaan itse Raamatun maahan, Israeliin, sen luontoon, ja päästään oppimaan ja ymmärtämään siitä, miten siihen aikaan, kun Raamattu kirjoitettiin, mitä sillä todella tarkoitettiin ja miten ne kuulijat, silloin sen kuulija ymmärsi, koska he tunsi nämä luonnon olosuhteet. Tervetuloa Israelin maahan.